Hyvät katsojat, katsokaa meitä. Me olemme tavallinen aviopari. Kaiken pitäisi olla kunnossa, mutta vaimo murjottaa. Katsokaa. Minä rakastan häntä. Hän rakastaa minua, eikö niin? Mutta jotakin kuitenkin on nyt poissa tolaltaan. Ja syy saattaa olla kosketuksen puutteessa. Tämä on hyvin tavallista pitkäaikaisissa parisuhteissa. Eikä tässä auta, että minä nyt yhtäkkiä rupean tällä lailla läppimään. Noin. Ei tunnu kovin luontevalta ja luonnolliselta. Eikä tuota toivottua tulosta. Rakkaat katsojat, tuntuuko tutulta? Mutta ei syytä huoleen. Nykyaikainen avioliittoneuvonta on keksinyt keinon tähänkin avio-ongelmaan. Ensi syksystä lähtien jokaisesta terveyskeskuksesta voi tilata ammattikoskettelijan, joka saapuu sovittuna aikana kotiin ja hoitaa homman. Näin inhimillisen kosketuksen puute korvataan ammattimaisen varmoin käsin. Kaikki ovat tyytyväisiä. Avioliitot säilyvät. Varsinkin sellaiset avioliitot, joissa mies on pitkään matkoilla ja paljon poissa kotoa ja silleen. Ja kun aviopuoliso sitten lopulta alkaa päästä oikein kunnon koskettelun makuun, niin sinne voi ängetä itsekin välillä väliin. Jos vaikka pitkästä aikaa sattuisi onnaamaan itseään. Hei! Hei, hei, hei!